Useimmat vangit unelmoivat pääsevänsä jonakin päivänä ulos vankilasta, ja mieluiten jo ennen tuomion päättymistä. Samalla kun jotkut heistä vain haaveilevat, toiset taas suunnittelevat pakoaan aktiivisesti. Useimmille ajatus pakenemisesta toimii kuin venttiili, joka päästää ulos osan vankilassa olemisen paineesta. Monet meistä vankilan ulkopuolella ymmärrämme ihmisen luontaisen vapauden kaipuun ja olemme osittain myötätuntoisia sitä kohtaan. Mutta on joitakin vankeja, joiden mahdollista pakoa pelkäämme. Emme halua heidän pääsevän ulos. Jotkut näistä vangeista aiheuttavat meille painajaisia ja unettomia öitä, vaikka tiedämmekin, että he ovat turvallisesti kaltereiden takana. Yksi heistä on Peter Madsen, tanskalainen raketti Madsenina tunnettu avaruusrakettien rakentaja ja sukellusvenekapteeni, jonka rikospaikkana toimi hänen itse rakentamansa sukellusvene Nautilus. Hän on syyllinen ruotsalaisen freelance-toimittajan Kim Wallin julmaan murhaan elokuussa 2017. Raakaan murhaan, jolla oli seksuaalinen motiivi. Kuuntelet kuuluisat Vankilapaut äänikertomuksia, joiden keskiössä on ihmisten luontainen pyrkimys vapauteen. Nämä ovat tositarinoita rikollisista, jotka mitä mielikuvituksellisimmin keinoin kamppailivat päästäkseen irti yksitoikkoisesta arjestaan telkien takana. Tarinat on valikoinut Janne Agard, joka on myös taustoittanut ja kirjoittanut tämän jakson, jonka aiheena on yksi Tanskan kylmäverisimmistä tappajista, Peter Madsen. Koko maa seurasi tiiviisti tapauksen oikeuskäsittelyä ja huokaisi helpotuksesta, kun Madsen tuomittiin elinkautiseen vankeuteen. Tämä jakso pohjautuu useisiin tapausta käsitelleisiin lehtiartikkeleihin sekä oikeuden pöytäkirjoihin. Tämä kertomus ei ole heikkohermoisten kuultavaksi. Kim Wallin murha oli yksi pahimmista, mitä Tanskassa oltiin nähty vuosikymmeniin. Suurin osa väestöstä seurasi tiiviisti Wallin ruumiin etsintöjä elokuussa 2017. Etsintöihin osallistui ruotsalaisia poliisikoiria, jotka haistoivat ruotsalaisen toimittajan jäänteet poliisiveneestä käsin. Jäänteet oli upotettu Juutinrauman salmen pohjaan, painaviin metalliketjuihin sidottuina. Madsen kiisti teon, mutta hänet pidätettiin ja määrättiin tutkintavankeuteen. Vankeuden aikana häntä vastaan kasautui runsaasti todisteita. Esiin nousivat esimerkiksi Madsenin netistä etsimät videot, joissa naisia kidutettiin ja heidän kaulansa viilettiin auki. Tämä videomateriaali auttoi tuomaria ymmärtämään, millainen mies syytetty todellisuudessa oli. Ei ollut yllättävää, että myös kansainvälinen Sample complete. Ready to continue?